Minä olen Paula Haikarainen Saimaailman kaivoksia yhdistyksestä. Kerrotko, kuka sinä olet ja miksi tulit tänne tänään? Mä oon Niina Helistö ja Lapista. Mä oon entinen kaivostyönjohtaja ja nykyinen kaivoskriitikko. Ja mä oon äärettömän huolissani meidän kaivosten päästöistä sekä vesistöihin että ilmaan, siis luontoon. No kerropa vähän, mitä kaikkea sieltä voi luontoon päätyä? Meillä on sellainen tilanne, että kaivoksethan käyttää erilaisia kemikaaleja, muun muassa ksantaatteja. Ja nämä on myrkyllisiä. Ja ne tappaa kalat hitaasti tai nopeasti, riippuen, että kuinka paljon niitä menee vesistöihin. Sen lisäksi meillä on räjähdyspölylaskeumia, jotka leviää jopa 4-5-60 kilometrin säteelle kaivoksesta. Ja nämä sisältää myös raskasmetalleja. Ja se on kaikkein huvittavinta, että nämä alueet, mitkä on ihan kaivoksen läheisyydessä, kaivoksen ympärillä, ne on myös ihan virallisia luomukeruualueita. Virallisia maa- ja metsätalousministeriön määrittämiä. Näiltä kerätään paikalliset matkailijat, ammattipoimijat. He kerää sieltä omaan käyttöön ja myyntiin. Eikä heillä ole tietoa tästä? Ei. Heillä ei mitään tietoa näistä asioista. Eikä siitä ole velvollisuutta edes informoida? Ei. Ja tässä asiasta on ollut Ruokaviraston yhteydessä ja maa- ja metsätalousministeriön. Eikä heitä nämä asiat kiinnosta sen koommin kuin, että oho, että meidän Suomi-brändiä rakennetaan puhtaan Suomen puhtaan luonnon tuotteiden varaan. Tämä oli siellä, niin kuin ihmeteltiin ja päiviteltiin näitä asioita. Tämä on sellainen asia, mikä on vielä selvityksen alla monella eri tavalla, että näitä raskaspölyhavaintoja meillä on joka kevät tullut sen jälkeen, kun Kevitsan kaivos perustettiin. Näitä havaintoja on tehnyt nimenomaan poromiehet, ja ne näkyy keltaisena lumena keväthangilla. Näitä pystytään myös havainnoimaan ilmasta käsin. Sieltä kerätään niin oman käyttöön kuin myyntiin tänä päivänä. Sen lisäksi riista ja porot. Mutta kärsii näistä. Ja kukaan ei ole vastuussa tästä. Mistä se johtuu? Eikö ksantaatti ole määritelty riittävän koviksi myrkyiksi? No ei, jos me puhutaan ksantaateista erilaisista kemikaaleista, mitä kaivoksella käytetään, niin meillä ei ole lainsäädännössä minkään näköisiä rajoja, minkä verran kaivokset saa niitä päästää. Ne voi ihan pilvin pimein laskea vesistöihin. Esimerkiksi Kevitsan kaivos käyttää 400 000 tonnia vuodessa ksantaattia. Ja nehän ei edes hajoa. Se tarkoittaa sitä, että ksantaatit, myrkylliset kemikaalit, vaatii hajotakseen lämpöä ja auringon valoa, eli ultravioletti-säteitä. Ja niitähän meillä ei ole. Meillä on semmoinen 8-9 kuukautta vuodessa, meillä on arktiset olosuhteet. Ei ne hajoa. Ne menee raakana tavarana vesistöihin. Ja nämä on semmoisia asioita, mistä ihmiset ei tiedä, ne ei osaa ymmärtää sitä, että todellakaan meillä ei rajoja näille päästöille. Ainoastaan kaivosyhtiöt vuosi-ilmoituksessa ilmoittavat, paljonko lorahti, paljonko meni. Mutta sen lisäksi niin niitä ei tässä valvota mitenkään. Ja mä olin ihan täysin tyrmistynyt näistä asioista, kun nämä selvisi mulle tässä. ELY-keskuksen ylitarkastaja kertoi mulle ihan suoraan, kun mä yritin tiedustella, että lakipykälistä ja päästöjen määristä, niin sanoin, että ei, nämä on ihan ilmoitusluontoisia asioita, että ei niitä ole määritetty mitenkään. Ja luvitusvaiheessa kaivosyhtiöt vaan ilmoittaa. Eli puhutaan näistä myrkyllisistä ksantaateista, kemikaaleista, niitä käytetään rikastuksen yhteydessä. Sillä tavalla, että saadaan sieltä erilaisia aineosia pois. Mutta se, mikä on niin tyrmistyttävää, että kuinka kovat vaikutukset niillä on. Että jos me otetaan sokeripala, yksi sokeripala, näin. Ja me otetaan, tässä on sokeripala ja tuhannesosa tästä sokeripalasta, että siinä olisi ksantaatteja. Ja se
1/1000 tästä sokeripalan ksantaatin määrästä laitetaan litraan vettä. Niin se tappaa kaikki kalat. Ja jos me se litra vielä pannaan 100 litran saaviin, ne kalat kuolee. Eli nämä on niin väkevää ainetta, niin väkevää tavaraa. Ja näitä saadaan laskea meidän vesistöihin määräämättömästi. Eikä mikään laki ajota. Tämä on kyllä aika pelottavaa tarinaa. Kerrot, että olet ollut itse kaivosteollisuuden palveluksessa aikaisemmin. Tiesitkö silloin itse tämän kaiken? Asiat alkoi mulle valkenemaan pikkuhiljaa ja kaikkein suuri herätys tuli myös siinä, että kun olin kaivosyhtiön palveluksessa ja asuin 60 kilometriä purkuputken alapuolella ja rupesin näkemään kaivoksen vaikutuksia, mitä ne oli fyysisesti jokeen. Ja seurauksena oli se, että ei voinut enää uistattaa, tai voi uistattaa, mutta sä et voi pyytämäsi kalaa enää syödä. Ne rupes maistuu pahalle, haisee pahalle, täysin käyttökelvotonta. Ja talvisin tehtiin esimerkiksi mateenkoukkuja varten avantoja, niin vesi oli vihreätä ja haisi. Ja mä ihmettelin alkuun, että mitä ihmettä tää oikein. Kysymys oli nimenomaan niistä ksantaateista, jotka menee raakana vesistöön, jotka ei hajoa. Ja kaikkein ikävintä on se, että meidän jääkansi, se peittää nämä kaivosten synnit. Kukaan ei edes osaa tehdä havaintoja ja ajatella, että näin on. Ja sen lisäksi niin esimerkiksi näistä kaloista, niin ei niistä ole mitään näytteitä ole. Ei paikallisia ole millään tavalla varoitettu asiasta. Ainoa neuvo, mitä tulee jostakin, on se, että jos maistuu ihan sen pahalle, niin varmaan kannattaa. Mutta sitten kun puhutaan näistä marjoista ja sienistä, näistä luomukerualueista ja näitä marjoja ja sieniä menee myös ulkomaan myyntiin. Niin saattaahan siellä ulkomaiden ostoja tehdä jotakin pistokokeita, mutta en ole kuullut kertaakaan. Me luotetaan niin paljon siihen, että meillä on luomukerualueita. Me luotetaan myös siihen, että meillä on puhdas luonto. Ja sitä brändiä hän on paljon kiillotettu ja kiillotetaan koko ajan. Puhdas Lappi, puhdas Suomi. Onko meillä varaa menettää? No. Vastaus on aika yksinkertainen, ei ole. Mutta kiitos Niina, että tulit kertomaan tämän, vaikka tieto lisääkin tuskaa aika pahasti. Kiitos. Kiitos.